mä oon työskennellyt pitkään hoitoalalla, että mä oon ensimmäiseltä koulutukseltani sairaanhoitaja. Ja sitten on myöskin tässä muutama vuosi sitten niin suorittanut tuon sote-alan ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon. Ja sen jälkeen jäi sitten vielä sellainen olo, että haluaisin ehkä vielä avartaa tätä näkemystäni eteenpäin, niin sitten päädyin suoraan näihin maisteriopintoihin. Mä opiskelin Helsingin yliopistossa kehitysmaatutkimusta, joka on nykyään globaali kehitystutkimus, ja sen jälkeen Jyväskylän ammattikorkeakoulussa sosionomiksi. Et mä menin aluksi lukemaan sosiologiaa, ja se oli tosi kiinnostavaa, kun sinne pystyi miettimään yhteiskuntaa monelta eri kantilta. Ja sitten maisterivaiheeseen huomasin, että siinä on tällainen vaihtoehto lähteä suuntautumaan väestötieteeseen, ja siinä pystyi sitten yhdistämään nämä kaksi omaa mielenkiintoa, eli yhteiskunnan ja sitten numerot. Mä hain opiskelemaan väestötiedettä sen takia, että halusin laajentaa omaa näkemystäni. Eli kun olen pitkään ollut tuolla hoitoalalla, niin oma semmoinen tuntuma on aika hoito- ja terveystieteellinen, niin ajattelin, että tämmöinen yhteiskuntatieteellinen puoli voisi tuoda siihen ehkä jotakin uutta. Mua kiinnosti nämä sosiologista tutut aiheet, nämä yhteiskunnalliset aiheet, mutta sitten kanssa väestötieteistä tutkimusmenetelmät, nämä tilastolliset menetelmät. Väestötieteessä kivasti yhdistyy noin molemmat asiat. Mä lähdin opiskelemaan väestötiedettä, koska mua kiinnosti sekä yhteiskunta että numerot, ja väestötieteessä pystyy yhdistämään ne. Mua itseä kiinnostaa ehkä sellaiset niin kuin eriarvoisuuteen liittyvät teemat, ja mun mielestä ne tulee väestötieteessä aika niin kuin monellakin tavalla esiin. Itse on kiinnostunut myös näin kuin tällaiset niin kuin sosioekonomiset terveyserot ja muut semmoiset väestötason ehkä niin kuin eriarvoisuuteen liittyvät aiheet, joita sitten käsitellään väestötieteessä ja sosiaaliepidemiologiassa aika paljon. Mun tutkielma on sosioekonomisista eroista vanhempien kuolleisuudesta lapsiperheissä. Ja mun mielestä se on kyllä yhteiskunnallisesti merkittävä aihe, koska se just näyttää niitä epätasa-arvoisuuksia, mitä on yhteiskunnassa. Mä tein mun maisterin tutkielman koulutuksen ja työelämän ulkopuolella olevien nuorten perhetaustoista. Et siinä myös tarkasteltiin vähän tämmöisiä niinku sosioekonomiseen eriarvoisuuteen liittyviä juttuja, mutta sitten oli myös vähän semmoisia niinku lapsuuden ajan haitallisia kokemuksia. Mun mielestä se on ollut kiva niillä kursseilla, että sitten se suoritetaan jollain harjoitustyöllä, että ei ole tenttejä, vaan sitten, että saa valita jonkun siitä kurssin aihepiiristä jonkun aiheen, ja sitten meillä on se aineisto, ja sitten jollain tilastollisella menetelmällä analysoidaan, ja sitten, että tavallaan siinä vaiheessa, kun rupesi tekemään maisterin tutkielmaa, niin musta tuntui, että mä olin tavallaan tehnyt sen saman jo monta kertaa niissä harjoitustöissä, ja se kyllä niin kuin helpotti ehdottomasti sit siinä, kun alkoi tekemään maisterin tutkielmaa. Joo, no mä oon ehkä itse pitänyt eniten semmoisesta, niin kuin, että väestötieteen opinnot suuntautuu aika vahvasti empiiriseen tutkimukseen ja että siinä pääsee tai opettelemaan semmoista niin kuin tutkimuksen tekoa, ja se antaa sit hyvät lähtökohdat myös, niin kuin, että jos on kiinnostunut jatko-opinnoista. Mä hyödynnän väestötieteen osaamista työssäni sillä tavalla, että pitää ajatella kauhean laajasti eri ilmiöitä, mitkä asiat vaikuttaa toisiinsa, ja sitten kun se teoria on kasassa, niin sitten hyödyntää väestötieteen menetelmiä, katsoa, että pitääkö ne omat päätelmät paikkansa, vaikka ne meni ihan pieleen. Yllätti positiivisesti se, että kuinka paljon sai henkilökohtaista ohjausta heti alusta asti, ja tuntui, että opiskelijoista ollaan oikeasti tosi kiinnostuneita. Ja ehkä se oli semmoinen, mihin mä en ollut aiemmin niin kuin tottunut, ja mä en osannut sitä odottaa, ja se oli jotenkin, että oli tosi semmoinen tervetullut olo, ja jotenkin se oli mun mielestä kivaa. Mutta se varmaan just vaikuttaa, että mulla on niin pieni oppiaine, että aika niin kuin helposti ehkä pääsee osaksi sitä vaikka väestöntutkimuksen yksikön, niin kuin, tai tutustuu siihen henkilökuntaan ja tutkijoihin. No, mä suosittelisin väestötieteen opintoja sellaisille, joita kiinnostaa muun muassa niin kuin tutkijaksi ryhtyminen, että tosi hyvät puitteet saa sille ja tosi paljon tukea siihen, ja oikeastaan melkein kannustetaankin, että valmistumisen jälkeen mullekin on monta kertaa kysytty, että haluaisiko aloittaa sitä väikkeliä. Mä suosittelisin väestötieteen opintoja sellaisille ihmisille, jotka haluaa tai on kiinnostuneita ehkä käytännönläheisistä opinnoista ja ei niinkään välttämättä just halua lukea niin paljon tai lukea kirjatentteihin, että noissa opinnoissa saa tehdä niin paljon itse, niin se on ehkä semmoinen niin kuin
ne voi olla ehkä jopa vähän niin kuin matalamman kynnyksen opintoja niin kuin monille. Väestötieteen opinnot on mun mielestä ollut tosi hyödyllisiä, että on saanut hirveän paljon uusia näkökulmia asioihin, että aikaisemmin mitä on katsonut ehkä sillä tavalla hoitotieteellisestä vinkkelistä, niin nyt on saanut ihan niin kuin uusia ulottuvuuksia, kun niitä katsoakin vähän eri perspektiivistä. Suosittaisin väestötiedettä oikeastaan kelle tahansa, joka haluaa dataa hyödyntämällä parantaa maailmaa.